Mä oon Henriika ja tässä on Astrid. Tällä kertaa meillä on vinkkauksessa J.S. Meresmaan upea sääromaani Dodo. Ton kirjan päähenkilö on Iina, jolla on kannettavanaan aika raskaita huolia. Iinan poikaystävä on vaikeasti masentunut ja Iina yrittää parhaansa mukaan tukea, auttaa ja kannatella. Se vie kuitenkin voimia, joita Iina tarvisi itse esimerkiksi koulunkäynnissä ja erikoisen Dodo-lemmikkinsä kanssa. Dodon ei periaatteessa pitäisi olla edes olemassa esihistorialliset dodot, kun on kuollut sukupuuttoon, mutta niin vain Iina on löytänyt sellaisen ja kasvattanut pienestä rääpäleestä suuren, omapäisen otuksen. Iinan äiti tekee vähän ikävän ratkaisun ja lähettää Iinan kesän tämän isän luoksen maalle. Iina ja isä on vieraantuneet toisistaan muun muassa tämän isän alkoholiongelman takia, mutta Iinalle ei anneta vaihtoehtoja, sinne on mentävä. Ihan niin kuin tässä kaikessa ei olisi vielä tarpeeksi, niin Iinalle tuo lisähaastetta elämään myöskin rakkauselämä. Hän nimittäin potee mustasukkaisuutta poikaystävänsä ex-tyttöystävään liittyen. Mutta kummasta Iina loppujen lopuksi on mustasukkainen? Voiko kahta ihmistä rakastaa samaan aikaan? Dodo on upea ilmaisuvoimainen säeromaani, jossa käsitellään lukuisia tärkeitä aiheita. Esimerkiksi ystävyyttä, rakkautta, aikuistumista, mielenterveyttä, ympäristöasioita ja oman identiteetin löytymistä. Mä aion nyt kirjailija J.S. Meresmaan luvalla lukee pienen sitaatin tästä kirjasta. Kun meidät laitetaan valinnan eteen, tosi usein se on joko tai, kyllä ei, mustavalkoinen, iso pieni, homo hetero, nainen mies. Mutta binääri on rajaus. Se on teko. Se on valinta. Ja se on keinotekoinen. Mä rakastan sitä, miten voimakkaasti tämä kirja on kirjoitettu. Jossain vaiheessa mä pelkäsin, että tähän olisi kirjoitettu sellainen aika kliseinen kolmiodraama-asetelma, mutta tämä kirja onnistu yllättämään. Dodo on uskottavasti kirjoitettu nuortenkirja, joka ei sorru turhaan opettavaisuuteen tai alleviivauksiin, vaan se jättää lukijan omille tulkinnoille tilaa. Jos luet tänä vuonna vain yhden säeromaanin, niin kannattaa valita Dodo. Tämä sopii erittäin hyvin sekä aikuisten että nuorten luettavaksi.